Joo, armoa ja rauhaa minunkin puolesta. Tosiaan jatketaan tästä vuorisaarnasta, joka oli tarkoitus aloittaa tämmöinen pieni sarja siitä. Ja siitä nyt on jo useampi viikko, kun tämä alkoi, ja tässä on nyt ollut monta muuta asiaa sitten välissä, mutta otetaan pikku kertausta tästä vuorisaarnan alusta myös luvusta 5 Matteuksen evankeliumista. Rukoillaan tähän aluksi kuitenkin. Kiitos Herra Jeesus, että saadaan pyytää sinua opettamaan ja valaisemaan sinun sanasi. Kristus, sinä olet meidän opettajamme. Herra, sinä tulit maailmaan ja sinä toit valon tähän maailmaan ja me todellakin kaivataan sinun opastustasi, että me voitaisiin elää semmoista elämää, joka on otollista Jumalalle. Tuu Herra meitä jokaista tässä henkilökohtaisesti nyt opettamaan. Jeesuksen nimessä, aamen. Eli tämä vuorisaarna alkaa täällä Matteuksen luvussa 5 ja siinä on alussa nämä autuaaksi julistukset. Eli esimerkiksi 5.3 on tämä autuaat ovat hengessään köyhät, sillä heidän on taivasten valtakunta. Ja viimeksi puhuttiin siitä, että mitä tämä autuas tarkoittaa, niin tämä sana autuas on semmoinen Raamatussa tämmöisessä niin sanotussa viisauskirjallisuudessa esiintyvä sana. Tämä viisauskirjallisuus on siis Raamatussa nämä sananlaskut, psalmit, Jobin kirja, niin edelleen. Ja myös muussa juutalaisessa tällaisessa viisauskirjallisuudessa esiintyvä sana. Ja mitä se tarkoittaa? Niin se tarkoittaa sellaista ihmistä, joka on niin kuin otollinen Jumalalle. Ihminen, joka on sellaisella viisauden polulla. Sananlaskut 3.13 on tästä tämmöinen hyvä esimerkki. Autuas se ihminen, joka on löytänyt viisauden, ihminen, joka on saanut taidon. Eli mitä me halutaan tästä ymmärtää nyt Jeesuksen vuorisaarnaan liittyen on se, että kun Jeesus tulee ja ilmoittaa nämä autuaksi julistukset, niin hän liittää itsensä siihen Raamatun viisausjatkumoon tai viisausperinteeseen. Eli Jeesus tulee opettamaan viisautta. Hän ei tule opettamaan vaan lakia, vaan hän tulee opettamaan viisautta. Ja viisaus ja laki on vähän eri asia. Hän yrittää opastaa ihmisiä sellaisen viisauden polulle, jos he voi olla otollisia Jumalalle ja kukostaa ihmisinä ja elää viisaasti. Mutta sitten viimeksi käytiin nämä autuaksi julistukset läpi kaikki, mutta en niitä nyt tässä kertaa. Jäätiin tähän jakeeseen 17 ja tästä jatkankin sitten eteenpäin jonkun verran. Ja luen täältä jakeesta 17-20. Älkää luulko, että minä olen tullut lakia tai profeettoja kumoamaan. En minä ole tullut kumoamaan, vaan täyttämään. Totisesti minä sanon teille, kunnes taivas ja maa katoavat, ei laista katoa pieninkään kirjain, ei ainoakaan piirto, ennen kuin kaikki on tapahtunut. Joka siis jättää pois yhdenkin näistä pienemmistä käskyistä ja sillä tavoin opettaa ihmisiä, sitä kutsutaan pienimmäksi taivasten valtakunnassa. Mutta joka noudattaa ja opettaa näitä käskyjä, sitä kutsutaan suureksi taivasten valtakunnassa.
minä sanon teille, ellei teidän vanhurskautenne ole paljon suurempi kuin kirjan oppineiden ja fariseusten, te ette pääse taivasten valtakuntaan. Jeesus tässä jakeessa 17-18 tavallaan yrittää valmistaa kuulijoitaan siihen, mitä hän tulee opettamaan. Koska hän sanoo, älkää luulko, että minä olen tullut lakia ja profeettoja kumoamaan. Niin se tavallaan olettaa se, että Jeesus odottaa, että ne luulee, että hän on tullut näitä lakeja ja profeettoja kumoamaan. Mutta Jeesus sanoo, että en ole tullut muuten sitten by the way kumoamaan profeettoja, vaan täyttämään tämän profeetat ja Jumalan lain. No miksi Jeesuksen piti näin sanoa? Jeesuksen toiminta ja opetukset poikkesivat siitä, mitä hänen kuulijansa oli niin kuin tottuneet näkemään ja kuulemaan, että koska hän ei tehnyt samalla tavalla kuin fariseukset ja kirjanoppineet, niin hän joutuu vähän niin kuin valmistamaan kuulijoitaan sitten tässä mielessä. Ja Jeesus tosiaan sanoi, että hän on tullut täyttämään nämä kirjoitukset. Hän on tullut tuomaan ne jotenkin päätökseensä, tämän lain ja profeetat, ja tuomaan niille sen täyttymyksen. Ja tässä puhutaan tästä, että tämä sana täyttämään, niin tätä käytetään samaa sanaa tuolla Matteuksen evankeliumin luvussa, että alussa täällä, että kun puhutaan tästä, että neistyt tulee raskaaksi ja synnyttää pojan, niin täällä on tämä jakeessa 22, että tämä kaikki on tapahtunut, jotta kävisi toteen sana, jonka Herra on puhunut profeetan kautta. Katsot, neistyt tulee raskaaksi ja synnyttää pojan, ja hänelle annetaan nimeksi Immanuel. Se merkitsee Jumala meidän kanssamme. Niin tässä tämä kaikki on tapahtunut, on sama oikeastaan sana kuin toi, että Jeesus täyttää ne kirjoitukset. Eli Jeesuksen elämässä niin kuin se Jumalan suunnitelma ja viisaus huipentuu. Että Jeesus ei ole lakia vastaan, vaan ja sitä Raamatun muuta opetusta vastaan, vaan hän on tullut täyttämään ne kirjoitukset ja hän tulee opettamaan sitä viisautta, mihin nämä kirjoitukset tähtää. Paavali sanoo Galatalaiskirjeessä, että laki oli kasvattaja, kunnes Kristus tuli. Mutta nyt Kristuksessa itse viisaus on täällä ja hän opettaa näitä ihmisiä, opetuslapsia. Jakeessa 19 hän sanoi, että joka siis jättää pois yhdenkin näistä pienimmistä käskyistä ja sillä tavoin opettaa ihmisiä, sitä kutsutaan pienimmäksi taivasten valtakunnassa. Matteuksen evankeliumissa muualla tulee esiin jossakin kohdin se, että nämä fariseukset ja lainoppineet, niillä oli semmoisia tiettyjä lempikäskyjä, mitä he opetti, mutta sitten ne jätti esimerkiksi huomiotta tämän laupeuden ja lähimmäisen rakkauden, että esimerkiksi tuolla Hosean kirjassa puhutaan tästä, että laupeutta minä tahdon, en uhria. Voisi lukea tuolta Matteus 23. Siellä Jeesus antaa tällaista aikamoista kritiikkiä justiin näille kirjanoppineille ja fariseuksille. Voi teitä, te kirjanoppineet ja fariseukset, te tekopyhät, te annatte kymmenykset mintusta, tillistä ja kuminasta, mutta laiminlyötte sen, mikä laissa on tärkeämpää, oikeuden, laupeuden ja uskollisuuden. Näitä teidän pitäisi noudattaa lyömättä laimin noita muitakaan. Te sokeat taluttajat, hyttysen te siivilöitte, mutta nielette kamelin. Eli näillä fariseuksilla ja
kirjanoppineilla oli tosiaan näitä tämmöisiä omia tulkintoja sitä laista, ja sitten ne kuitenkin tavallaan jätti ne heidän mielestään pienet asiat opettamatta. Mutta Jeesus tulee tässä niinku sanomaan sille, että jos haluaa olla suuri Jumalan valtakunnassa, niin täytyy elää siinä Jumalan tahdossa niin kuin kokonaisvaltaisesti, ei vaan noudattaa jotain lempparikäskyjä siitä Jumalan laista. Sitten tulee tämä jae 20. Minä sanon teille, ellei teidän vanhurskautenne ole paljon suurempi kuin kirjanoppineiden ja fariseusten, te ette pääse taivasten valtakuntaan. Tämä on oikeastaan niin kuin tämmöinen yksi avainjae koko vuorisaarnassa. Kaikki, mitä Jeesus opettaa tässä vuorisaarnassa, niin liittyy jollain tavalla tai toisella siihen suurempaan vanhurskauteen. Toisaalta, toisin sanoen siihen semmoiseen Jumalalle otolliseen elämään ja hänen tahtonsa noudattamiseen. Vanhurskasti tarkoittaa siis ihmistä, joka niin kuin haluaa elää Jumalan tahdon mukaan ja on niin kuin oikeamielinen. Ja nämä Jeesuksen yleisön mielestä nämä fariseukset ja kirjanoppineet oli niin kuin niitä vanhurskaimpia ihmisiä, mitä he tiesi. Mutta Jeesus tulee ja heittää tällaisen pommin, että tämä ei riitä. Tämä ei riitä tämä, mitä nämä fariseukset ja kirjanoppineet opettaa. Siihen Jumalan valtakuntaan pääsyn kanssa. Siihen ei riitä se, mitä he opettaa tai mitä he noudattaa. Eli se, miten fariseukset ja kirjanoppineet niin kuin harjoitti sitä lain noudattamista, niin se ei riitä, koska se oli usein semmoista niin kuin ulkonaiseen puhtauteen liittyvää. Kaikkia käsien pesemisiä ja ei saa tehdä sitä tai tuota sapattina, ei saa kävellä liikaa sapattina ja tämmöisiä asioita. Mutta Jeesus tulee sanoa, että tämä ei muuten riitä sitten Jumalan valtakuntaan. Vaan siihen tarvitaan jotain suurempaa, jotain syvempää. Jeesus tässä aiemmin luvussa 4 sanoo, että kääntykää, sillä taivasten valtakunta on tullut lähelle. Eli me voidaan astua siihen Jumalan valtakuntaan, kun me käännytään, me suostutaan tekemään parannusta, muuttamaan meidän mieli, niin silloin me astutaan siihen Jumalan valtakuntaan. Ja tuossa Isä meidän rukouksessa on tämä tuttu kohta, että Isä meidän, joka olet taivassa, pyhitetty olkoon nimesi, tulkoon sinun valtakuntasi, tapahtukoon sinun tahtosi. Eli se Jumalan valtakunta on sitä Jumalan tahdon tapahtumista. Ja jos me halutaan olla niin kuin siinä Jumalan valtakunnassa, kokea sitä omassa elämässä ja sitten loppujen lopuksi siellä iankaikkisuudessa, niin meidän pitää niin kuin opetella toimimaan Jumalan tahdossa, jos me halutaan olla osa sitä Jumalan valtakuntaa. Ja se Jumalan tahdon noudattaminen menee paljon pidemmälle ja syvemmälle kuin vaan se, mitä kirjanoppineet ja fariseukset ymmärsi sillä heidän vanhurskaudellaan. Sitten mä otan täältä seuraavasta kohtaa jakeesta 21-26 tämmöisen esimerkin sitten. Eli Jeesus nyt on sanonut, että teidän niin kuin vanhurskauden pitää olla paljon suurempi kuin kirjanoppineiden ja fariseusten. Ja sitten hän antaa
tässä seuraavassa osuudessa muutamia esimerkkejä siitä, että mitä se tarkoittaa, että meidän vanhurskaus on suurempi kuin kirjanoppinen ja fariseusten. Hän ottaa muutamia kohtia Mooseksen laista ja myös jotain muitakin tämmöisiä opetuksia, mitä he on ehkä kuullut. Nämä kaksi ensimmäistä esimerkkiä tulee suoraan 10 käskystä, eli älä tapa ja älä tee huorin. Mä otan nyt tästä tämän ensimmäisen esimerkin, tämä 21 jakeesta 26. Jeesus siellä sanoo näin, te olette kuulleet, että esi-isille on sanottu, älä tapa, ja joka tappaa on ansainnut oikeuden tuomion. Mutta minä sanon teille, jokainen, joka on vihoissaan veljen, on ansainnut oikeuden tuomion. Se taas, joka sanoo veljelleen, sinä tyhjänpäiväinen, on ansainnut suuren neuvoston tuomion. Mutta joka sanoo, sinä hullu, on ansainnut helvetin tulen. Tässä on aika vakava paikka heti alkuun. Eli tämä on suoraan 10 käskystä, älä tapa, 5. käsky. Ja siitä on varmasti nämä hänen kuulijansa aiemminkin kuulleet opetusta, että älä tapa, tai se voisi myös olla, että älä murhaa. Ja tietysti tappaminen, kaikki näkee, että se on huono asia, mutta ja se ansaitsee tuomion. Mutta Jeesus menee pidemmälle tässä vanhurskaudessa ja sanoo, että jokainen, joka on vihoissaan veljelleen, on ansainnut oikeuden tuomion. Jeesus tästä opettaa ja osoittaa justiin sen, että sen tappamisen ja murhan taustalla on jotain vahingollista. Ja se on juurikin se viha ja halveksunta. Ja nämä ansaitsee myös niin kuin tuomion, tällainen viha ja halveksunta. Ja itse asiassa Jeesus ei tässä niin kuin sano mitään, mitä Mooseksen laki ei olisi sanonut jo. 3. Mooseksen kirjassa luvussa 19, siellä sanotaan näin, älä liiku panettelijana kansasi keskellä, äläkä vaani lähimmäisesi verta, minä olen Herra. Älä vihaa veljeäsi sydämessäsi, vaan nuhtele lähimmäistäsi, ettet joutuisi hänen tähtensä syynalaiseksi. Älä kosta, äläkä pidä vihaa kansasi lapsia vastaan, vaan rakasta lähimmäistä niin kuin itseäsi. Minä olen Herra. Et Jeesus ei todellakaan niin kuin sano mitään lain vastaista tässä, kun hän sanoo, että joka halveksuu veljensä, niin on ansainnut tuomion. Et juurikin tässä näkyy se, että ne pienetkin käskyt vanhasta testamentista, josta hän aiemmin puhui, niin nekin on tärkeitä, koska ne osoittaa se, että mikä Jumalalle on tärkeää. Se on se sydämen asenne, mikä meillä on. Siis vanhassa testamentissa 3. Mooses 19, 16-18. Eli toisin sanoen Jeesus tässä niin kuin osoittaa sen, että ihminen, joka yrittää elää sen suuremman vanhurskauden mukaan, niin se ei vaan yritä jotenkin juuri vältellä tappamasta ja murhaamasta ihmisiä. Se ei ole kovin korkea moraalinen niin kuin saavutus, että en ole tappanut ketään, vaan se mitä Jeesus tässä niin kuin yrittää saada ajettua läpi, että se on se meidän sydämessä oleva viha ja halveksunta, joka tuottaa näitä ulkoisia syntejä, kuten tappaminen ja väkivalta ja tällaiset asiat.
Ja viisas ihminen, joka haluaa elää sen suuremman vanhurskauden mukaan, niin hän yrittää hankkiutua eroon siitä sydämessään olevasta vihasta ja halveksunnasta. Ja se on loppujen lopuksi paljon tehokkaampi keino välttää niin kuin syntiä ja elää vanhurskaasti kuin se, että mä jotenkin yritän vaan kontrolloida mun ulkoisia tekoja. Ei vaan pitää mennä sinne syvemmälle ja käsitellä ne sydämessä olevat niin kuin asenteet ja tämmöiset asiat. Seuraavassa Jeesus jatkaa tästä samasta teemasta. Jos siis tuot lahjaasi alttarille ja siinä muistat, että veljellesi on jotakin sinua vastaan, niin jätä lahjasi siihen alttarin eteen, käy ensin sopimassa veljesi kanssa ja mene sitten uhraamaan lahjasi. Miksi Jeesus ottaa tämän uhraamisen tässä esimerkiksi, niin tuohon aikaan ajateltiin ja periaatteessa se oli ihan oikeinkin, että niin kuin se uhraaminen oli sellaisen Jumalan palveluselämän niin kuin huipentuma, kun vietiin Jumalalle uhri. Mutta Vanhassa testamentissakin on monta paikkaa, jossa niin kuin Jumala niin kuin sanoi Israelin kansalle, että mä en välitä teidän uhreista, kun te kohtelette toisianne, miten sattuu. Mutta se Jumalan palveluksen huipennus, se uhrikin on hyödytöntä, jollei se koko ihmisen elämä ja ihmeissuhteet ole järjestyksessä. Se ei niin kuin kelpaa Jumalalle, että Jumalalle ei kelpaa sellainen ylistän Herraa, mutta alistan rouvaa tyyppinen elämä tai muunkaan ihmisen alistaminen, että niin kuin Jumalalle ei kelpaa sellainen kaksinaismoraali, että mä tuun ylistämään Jumalaa vaikka Jumalan palvelukseen ja sitten mä elän miten sattuu niin kuin, koko viikon. Et jos haluaa elää sen suuremman vanhurskauden mukaan, mistä Jeesus puhuu, niin pitää sitten koko elämä niin kuin laittaa järjestykseen ja silloin se uhrikin kelpaa Jumalalle. Ja sitten vielä tulee vielä tämä opetus, että tee pian sovinto riitapuolesi kanssa niin kauan kuin olet hänen kanssaan matkalla, ettei riitapuolesi luovuttaisi sinua tuomarille ja tuomari vartijalle ja ettei sinua heitettäisi vankilaan. Totisesti minä sanon sinulle, sieltä et pääse ennen kuin olet maksanut viimeisenkin kolikon. Eli Jumalan tahto on se, että me yritetään ei vaan juuri vältellä tappamasta ja lyömästä jotain, vaan niin kuin yrittää elää sitä elämää ilman konflikteja ja kaunoja. Jeesus sanoo siellä aiemmin, että autuaita ovat rauhantekijät. Niin tässä tulee juuri se esimerkki siitä, että meidän pitää yrittää selvittää ne asiat niin, eikä antaa asioiden mennä liian pitkälle. Vihanpidon ei saa niin kuin jatkua, koska se voi johtaa sellaiseen tilanteeseen, että josta ei ole enää paluuta sitten. Tähän voisi sanoa, että Jeesus tässä käsittelee näissä esimerkeissään tätä tappamista ja vihaa, niin kaikki vihastuminenhan ei ole syntiä. Paavali sanoo, että vihastukaa, mutta älkää syntiä tehkö, älkää antako auringon laskea vihanne yli. Eli tavallaan semmoinen vihastumisreaktio ei ole vielä sinänsä niin kuin syntiä. Mutta se, missä se menee niin kuin synnin puolelle, on se, että kun me annetaan sen vihan alkaa niin kuin jäytämään meitä ja kannetaan kaunaa toisille ihmisille. Mutta voi se vihastuminenkin olla sinänsä niin kuin paha ja epäviisasta, koska usein se vihastuminen meillä tulee jostain meidän omista pahoista ajatuksista tai
tavoista tai omasta tunneelämän ongelmista. Mutta Jeesuksen pointti tässä on niin kuin tässä kohdassa se, että jos sä haluat elää viisaasti ja sen suuremman vanhurskauden mukaan, niin kaikki tällaiset asiat pitäisi käsitellä pois sieltä meidän sydämestä ja meidän sisimmästä, ettei ne pääse tuhoamaan niitä meidän ihmissuhteita. Tälleen Jeesus opettaa. Miltä kuulostaa? Kuulostaako tämä järkevältä vai ei järkevältä? Mä haluan tässä nostaa tämmöisen yhden asian niin kuin esiin, mikä saattaa niin kuin, Suomen kontekstissa olla ihan järkevää käsitellä, koska tästä Vuorisaarnasta on niin kuin kahta semmoista oikeastaan tulkintaperinnettä. On semmoinen niin sanottu luterilainen tulkinta ja sitten on semmoinen reformoitu kautta katolinen tulkinta Vuorisaarnasta. Ja tässä luterilaisessa tulkinnassa yleensä on ajateltu silleen, että Vuorisaarnassa Jeesus asettaa niin mahdottoman standardin, jota ei voi saavuttaa, että me sitten turvattaisiin siihen Jumalan armoon. Kun tästä reformoidussa ja oikeastaan kaikissa muissa kirkkokunnissa niin kuin opetetaan sille, että ei, että kyllä Jeesus ihan tarkoittaa sitä, mitä hän opettaa tässä, että me voidaan ottaa nämä Jeesuksen opetukset vakavasti ja yrittää elää niiden mukaan. Ja Jumalan armo ja Pyhän Hengen avulla me voidaan alkaa elämään sitä, niin kuin sitä elämää, mihin Jeesus tässä osoittaa, sitä suurempaa vanhurskautta niin kuin todeksi meidän omassa elämässä. Et Jeesus ei opeta tästä todellakaan mitään semmoista mahdotonta standardia. Jos me otetaan esimerkiksi joku Paavalin kolossalaiskirjeen 3. luku tai Jaakobin kirjeen opetukset, niin ne on vähintäänkin yhtä haastavia kuin mitä Jeesus tässä opettaa. Ja silti Paavali ja Jaakob tavallaan olettaa, että me voidaan oppia elämään niiden mukaan. Ja mitä luin jotain tosi varhaisia muita kirkkoisien ja tällaisia tekstejä, niin kyllä niissäkin oletetaan silleen, että kristityt yrittää elää sen Jeesuksen opetusten mukaan. Mun mielestä se luterilainen tulkinta ei ole kovin kestävä niin kuin sen Raamatun ilmoituksen kanssa. Mutta tosiaan siis Jeesus ei opeta tässä mitään sellaista mahdotonta standardia, koska tässä on kyse siitä viisaudesta. Ja viisaaksi tullaan kasvamalla. Ei silleen, että mä nyt päätän tänään, että mä enää vihastu. Vaan kun me kasvetaan viisaudessa, niin silloin se meidän sydämen asenteet muuttuu ja se taas alkaa sitten vaikuttaa meidän niihin niin kuin ulkoisiin tekoihin. Et välttämättä me ei pystytä heti kertaheitolla niin kuin noudattaa kaikkia niitä Jeesuksen opetuksia. Ja ei varmasti pystytäkään kukaan meistä, mutta kun me aletaan niin kuin käsittelemään niitä asioita ja harjoittelemaan sitä viisasta elämää, niin jollakin yhdellä alueella, niin usein se johtaa jo siihen, että joku toinen Jeesuksen käsky sitten, tai Kristuksen käskystä niin kuin helpottuu. Koska näissä on tietty semmoinen niin kuin sellainen logiikka, että kun me käsitellään meidän sydämessämme olevia niin kuin sellaisia asenteita ja syntejä ja paheita, niin sitten kun niitä käsitellään, niin se meidän
elämän suunta jo huomattavasti sitten niin kuin paranee sillä. Ja sitten tähän liittyy semmoinen niin kuin siunaus ja kutsukin, että kun mitä enemmän ja enemmän me niin kuin harjoitellaan tätä suurempaa ja syvempää vanhurskautta, niin sitä enemmän me niin kuin astutaan siihen Jumalan valtakunnan todellisuuteen. Ja me saadaan kokea enemmän sitä Jumalan todellisuutta, koska me toteutetaan Jumalan tahtoa, niin silloin me päästään siihen Jumalan valtakuntaan. Paavalikin puhuu tässä roomalaiskirjeessä tästä ihan samasta asiasta, että roomalaiskirjeen 14:17, sillä ei Jumalan valtakunta ole syömistä ja juomista, vaan vanhurskautta, rauhaa ja iloa pyhässä hengessä. Eli sitä mukaan, kun me niitä Jeesuksen käskyjä otetaan todesta ja aletaan niitä omassa elämässä niin kuin toteuttaa, niin sitä enemmän me koetaan sitä vanhurskautta, rauhaa ja iloa pyhässä hengessä. Koska se meidän koko elämä niin kuin pikkuhiljaa sitten muuttuu. Eli tästä kohdasta voisi varmaan ottaa jokaiselle semmoisen kotitehtävää, että mietitään, että minkälaisia niin kuin semmoisia asenteita meillä on ja semmoisia kaunoja ja vihaa, mitä me saatettaisiin niin kuin kantaa sydämessä niin kuin jotain toisia kohtaan ja yritetään niin kuin uudistaa sitä meidän mieltä ja ajattelua, ettei meidän tarvitsisi vaan vältellä sitä tappamista ja toisten vahingoittamista, vaan kun me mennään sinne syvemmälle ja yritetään poistaa ne synnin juuret, niin sitten se elämä on varmasti paljon sopusoituisempaa. Että sallitaan Jumalan sanan ja Pyhän Hengen puhdistaa sydäntä, ja jolloin se näiden pienempienkin käskyjen noudattaminen on helpompaa.